Tämä oli nyt toinen kerta, kun me tavattiin tänään. Ja tämä B oli niin innostunut musta, että hän haluaa kuulemma viedä mut ihanaa ulkomaille etelään. Luetteli, enkä sano, mä oon nyt vähän oikeesti mun pakko olla salaperäinen, koska mä oon ollut ihan liian avoin. Niin luetteli itse asiassa useamman lämpimän maan, semmosen paikan, missä on upeat rannat ja aurinko paistaa. Ja sit kysyi multa mielipiteitä, mistä mä tykkään. Mä sanoin, että no en mä nyt sillä tavalla, että kaikki ne paikat, mitkä tämä mies luetteli, on tosi upeita. Ja hän kuulemma tänään alkaa katsoa lentoja ja katselee hotelleja ja katsoo, että mikä olisi semmoinen makea paikka. Tämä B sanoi saman asian kuin U-mies, tämä numero 1. Numero 2 sanoi saman, että heille on hirveän tärkeää se, että totta kai kuulemma ensimmäinen asia, mikä herätti huomioon ja mikä viehätti, on ulkonäkö. Niin kuin näin, tälleen näin. Mutta sitten hän sanoi, että se on hirveän tärkeää, että he kuulemma tykkää keskustella ja puhua. Ja molemmat miehet sanoi, ja tämä B myös tänään, että hän kuulemma nautti siitä, että hän saa keskustella mun kanssa. Että ihan pelkästään se, että me vietetään yhdessä aikaa, niin tämä mies oli siitä hyvin otettu ja oli niin otettu, että hän haluaa jatkaa mun kanssa ajan viettämistä nyt sitten kesällä jossain kivassa lämpimässä maassa. Että näin meni, että nämä treffit, voi sanoa, että ainakin nyt tämä olotila, mikä on, niin on hyvin positiivinen. Molemmat treffit meni hyvin, mutta tämän päivän oli ihan siis, että jotenkin mitä mä vaistosin tai mikä niinku mulle tuli se kuva, oli se, että tämänpäiväinen mies niin ei ollut ehkä niin vaativa. Mun mielestä se, kenen kanssa mä olin Oslossa, niin oli vaativampi. Tämän päivän mies oli nallemaisempi. Enemmän semmoinen batteri. Okei. Se näyttää vaan, että se on lopussa, mutta ei se loppunut. Ei se loppunut. Mä sanon vielä loppulauseen. Seiska leikkaa sen sitten se video. Eli tämän päivän mies oli semmoinen, missä mä tykkään hirveästi, niin kuin mä tykkäsin jo aikaisemmin heti ekotreffeillä tässä miehessä, niin sit olemuksesta. Niin se oli hirveän rauhallinen ja hirveän semmoinen tyyni. Ja jotenkin niin kuin sellainen ihminen, että tämän miehen kanssa on hirveän helppo olla. Ja sitten mies sanoi mulle itse, että se tykkää sellaisista ihmisistä elämässä, jotka ei niinku tee ongelmia asioista, missä ei ole ongelmia. Että niinku, et ollaan positiivisia ja nautitaan kaikesta. Nautitaan siitä, mitä saadaan ja näin. Nämä olivat hyviä kommentteja. Loistavaa. Terveisiä Tukholmassa. Moi!